Sinimusta podcast, jakso numero 11. Ville Nurmelan sotakokemuksia Ukrainasta. Tervetuloa Sinimustan podcastin pariin. Minä olen Lauri Hokkanen. Ja minä olen Tapio Rantanen. Ja meillä on tänään vieraanamme Ville Nurmela. Tervetuloa Ville. Kiitos. Ville kertoo meille tarinoita Ukrainasta. Hän on sieltä palannut takaisin ja mä olen häneltä Ehtin jo vähän kyseleen pintapuolisesti todella uteliaana, että mitä imposta siellä on ollut. Puoluekokouksessa tavatessamme hän sitten suostui vieraksi tänne kertomaan vähän pitkäjänteisemmin näitä asioita. Ja ajateltiin, että tämä voisi olla ihan mielenkiintoista kuultavaa meidän kuuntelijoillemmekin. Tota, Ville, mikä alunperin sai sut lähtemään Ukrainaan? Mä seurasin uutisia aika kiinnostuneena silloin ennen Venäjän hyökkäystä. Venäjä tunnusti nämä Donetskin ja Luhanskin niin sanotut kansantasavallat ja siirteli valtavasti joukkoja Ukrainan luokse tai sinne rajan läheisyyteen. Ja sitten viimein 24. helmikuuta, olisiko se ollut joskus 4-5 aikaa aamulla, mä luin uutisia ja kaikki Telegram-kanavat oli täynnä. että nyt se tapahtui ja ryssät vyöryy panssareitten kanssa rajojen yli ja se on niinku täyssota on nyt alkanut. Ja Mä sitten kyselin vähän kaverilta kuulumisia. Hän asuu tuolla Länsi-Ukrainassa lähellä Romanian rajaa ja kyselin siltä, että mikä siellä on tilanne ja ei siellä sen ihmeempää sinnekin ammuttiin ohjuksia silloin sodan alkaessa. Mutta hän sitten heitti tuollaisen idean, että mitäs jos se tulisi tänne, että voisi olla aika hieno seikkailu edessä. Ja en mä sitä kauaa miettinyt. Mä aloin katsomaan, mitä mulla kotona on, mitä mä voin tarvita. Sitten mä avasin netin ja mietin, mitä kaikkea sodassa voi tarvita. Ja aika nopeasti siinä sitten kerättiin kaikki tarvikkeet kasa, niihin meni aika paljon rahaa. Mutta onpahan nyt hankittu. Ja kyselin sitten muutamalta kaverit vielä, että kiinnostaisiko ketään lähtiä Ja kyllähän näitä kiinnostuneita sitten, no kiinnostuneitahan on aina, mutta kaksi kaveria lähti mun mukaan sinne. Ja toinen heistä on myös sinimustan liikkeen jäsen. Ja ja. Siinä ei kauaa mennyt. Me lähettiin maaliskuussa joskus siinä puolen välin tienoilla. Sitä ennen kerättiin vielä lahjoitustavaraa jonkun verran. Mä kävin kanssa ostamassa tosi paljon ensiaputarvikkeit. Ja siitä sitten lähetti henkilöauton kanssa matka. Tollainen reilu parin tuhannen kilometrin ajelu ja päästiin sitten rajalle ja kyllähän ne siellä kyseli, että ketä te ootte, minne te meette, mitä te meinaatte tehdä ja meillä oli sitten yhteyshenkilö, kuka hoiti tämän niiden kanssa puhumisen ja päästiin sitten läpi ja rajalla aika kiitollisia siitä, ihmisiä tulee Suomesta saakka. Vain ja ainoastaan sotaan. Voitaisiin tuossa, sä kerroit lyhyesti, että sä hankit isolajan varusteita ja rahaa meni, mutta mitä niinku vähän tarkemmin että käydään? Moni nyt varmaan just, että joku kypärä ja toi, noi, noi, toi mikä luotiliivit tai noin, niin ja mitä muuta, ja sitten puhuit, että lääkintä, hankit myös ylimääräistä vietäväksi sinne. Mitä muuta sä niinku hankit noiden lisäksi? Mm, luettelenko mä nyt omat varusteeni tässä ja sitten noin perässä? Varmasti yleisö kiinnostaa, että mitä kaikkia varusteita tuli hankittua, että mitä se niin moderni sodankäynti vaatii. Joo, no aloitetaan ihan ensimmäisestä, eli jotkut kunnon maihin nousu kengät, maastopuku. Sitä mulla ei ollut valmiina, sen sai sieltä. Polvisuojat, sitten luoti liivi, eli nykyään on näitä plate eli niihin saa sitten asetettua näitä levyjä erikseen ja taskuja. Ja mitähän ne olisi, 400 euroa varmaan tollain perushyvä plate maksaa ja Levyt siihen on toisen mokoman, ne täytyy olla kolme plussat vähintään, mielellään neloset, että ne kestää. Jos ne on kolme plussat, niin yleensä niihin laitetaan vielä kolmeaat sinne alle, niin kuin mulla oli. Ja sitten kypärä täytyy hankkia, se oli joku 500 euro, tommonen haikat kypärä ja siihen tietysti aktiivisuojaimet on ihan ehdottomat. Sotatilanteessa siellä on sen verran meteliä ja pauketta. Niihin saa helposti pari sataa menemään. Ja tietysti kaikki, jonkunlainen varustelaukku pitää olla, mitä sä kuljetat ja missä on kaikki sun kaamat, kaikki niin kuin vaatteet, lämmit vaatetta, varamaastopukuja ja tommosta. Ja sit pitää olla joku taistelureppu, mitä sä sit kannat näillä tehtävillä mukana. Ja makuu pussi, makuu alusta, sun pitää nukkua välillä aika rähjäsissäkin paikoissa. Ne on hyvä olla. Sadevaatteet. Ja noista varusteista sen verran, että ei missään nimessä pidä hankkia mustia, koska niitä jos katsotaan tuolla, tuolla pimeänäkö niin ne hohkaa siinä aivan älyttömästi, että ne täytyy olla vihreitä tai maastokuvioituja kaikki varusteet. Ja sitten nämä ensiaputarvikkeet, mitä siellä tarvii. Tuosta listasta tuupu vielä toi taisteluvyö. Mä sain sen siellä vasta paikan päällä. Mihin tietysti tungetaan sitten nämä kaikki lipastaskut, ensiaputaskut, granaattitaskut, dumppitasku, mihin heitellään tyhjiä lippaita ja pidetään vaikka vesipulloa, mitä tahansa. Ja joku yleistaskukin on hyvä olla. Ja jos radio sattuu käyttämään, niin radiopuhelin tasku on myös hyvä olla. Ja ja näin siaputarvikkeet, niin olisi hyvä olla taistelijalla kiristysside kertaa neljä. Ja sitten näitä painesiteitä, niitä on tavallisia hemostaattisia. Hemostaattiset on huomattavasti kalliimpia ja tehokkaampia. Ne hyödyttää sen verenvuodon nopeammin. Ja siihen kuuluu sitten nämä halosil, eli ilmarinnan tiivistys, tuollainen tarra, lätkä, mitä käytetään, jos tulee ampumahaava esimerkiksi rintakehää, niitäkin saa useampi olla ja palovamman keeliä, sit noit nitriilihansikkaita täytyy olla. Jos sun kaverilla on syvä ampumahaava, niin sä et työnnä sinne niitä likaisia ja sormia todellakaan tyrehdyttääksesi sen verenvuodon, vaan sä puet ne hanskat ja laitat sen sit vasta. Ja kaikenlaisia tommosia siteitä on hyvä olla muutenkin. Jos tulee joku pienempikin armu, niin se on aika mukava. Laittaa se side ennemmin kuin antaa sen kaikessa mudassa ja liajussa ja hiakassa pyörii sen pienenkin haavan ja kohta se tulehtuu. Sitten on taas pienestä hommasta muuttunut vähän isompi homma. Siihen ensiapupakettiin kuuluu tämä putki vielä, mikä sitten työnnetään esimerkiksi. Haavoittuneen. Se työnnetään nenästä sisään. Turvataan ne ilmatiet. Katotaan tietysti ensin, että hengittääkseen sitä tarvii elvyttää tai hoitaa, jos hän ei hengitä tai on pulssia enää. Mitähän muuta tuohon pieneen pakettiin kuuluu? Avaruuspeite. Haavottuneella saattaa olla kylmä ja hän joutuu olemaan pitkän aikaa paikallaan, niin hänet täytyy peittää tämmöisellä avaruuspeitteellä, joka hohkaa lämpöä takaisin tähän haavoittuneeseen. Ja, ja. ja nämä ensiaputarvikkeet, mitä itse pääasiassa ostin silloin sinne, niin kaveri pyysi, että tuokaa kiristyssiteitä ja painesiteitä ja niitä sitten ostettiin kassillinen ja siinä oli siinä meidän lahjoituskuormassakin, meillä oli auto aivan täynnä kamaa, niin siellä oli kaiken maailman kypäriä, kenkiä ja olisiko siellä ollut makuualustoja, ja lämpimiä vaatteita ja hanskoja ja kaikkea mitä voi tarvita tuollaisessa tilanteessa. Siellähän oli... tämä se autollinen, mistä sä kerrot tarinaa siellä tullissa, että takaikkunasta pistitte tavaraa sisään? Ja... Joo, me ostettiin vielä Puolasta valtavalla ja ruokaa sinne ja se alkoi näyttää vähän epätoivoiselta se tilanne, että mahtuuko tänne enää yhtään mitään. No, kyllä me siinä ängettiin sitä autoa aika reilusti ja sitten loppujen lopuksi se piti täyttää sille, että avattiin takaikkunat ja työnnettiin sitä kamaa sinne ja ne on tietysti tullissa, ne halusi avata sen ja kaikki kamat levisi maahan ja... Sitten pakattiin uudestaan. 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 Teleetapit. Kyllä. No, mitä sitten, kun te pääsitte rajan yli? Sitten kun me päästiin rajan yli, niin ajettiin lähimpää kylää. Täytyy tietysti saada jostain liittymät, että me löydetään edes perille. Ja päästiin sitten muutaman ajotunnin jälkeen määränpäähän. Ja meillä oli tarkoitus muodostaa sieltä tämmöinen yksikkö kuin Asov Bukoviina. Ja me sitten jotain harjoiteltiin siellä Bukoviinan alueella ja odotettiin kaikille varusteita ja olisiko meitä joku parikymmentä siinä ollut, kolme suomalaista ja loput oli ukrainalaisia. Tuumattiin, että mennään Kiovaan ja perustetaan tämmöinen yksikkö. Ja ensin me odoteltiin sitä lähtöä, kun sinne tuli vielä varusteita, kun eihän kaikilla niitä ollut. Meillä suurin piirtein kaikki oli, kun me lähettiin, mutta kaikille siellä ei ollut ja siellä on kaikki sotilastarvikekaupat, ne on hyllyttyjinä ollut melkein kahdessa viikossa. Ja me sitten sen jälkeen ajettiin Kiovaa. Kiovaa ajettiin sen jälkeen ja siellä oli harjoituksia kaikenmoisia ja me odoteltiin sitä yksikön perustamista ja siinä ei sitten tullut yhtään mitään tämän slaavilaisen byrokratian takia, joka ei toimi ollenkaan. No me siellä aikamme sitten oltiin, reenailtiin ja ryssät oli ihan siinä Kiovan liepeillä. Ei nyt varmaan viiden kilometrin päässä, mutta sanotaan 5-10 kilometrin päässä oli aivan täys rähinä päällä ja tykistä pauhas ja gradit ja ilmahälytyksiä oli koko ajan. Kiova oli aikamoinen aavekaupunki siihen aikaan, kun me saavuttiin sinne. Että siellä ei näkynyt ihmisiä oikein missään ja kaikkialla oli hiljaista, kun... ihmiset oli paniikissa karannut sieltä. Miten sitten, nuo taistelut oli tullut noin lähelle Kiovaa, niin saiko kuinka, tai tulittiko Venäjä kuinka paljon Kiovaa, että tuliko niinku sivilikohteisiin asuinrakennuksiin sun muihin osumaan? Kyllä ne pommittaa ihan kaikkea. Mä en tiedä, onko niillä huonoja epätarkkoja ohjuksia vai tekeekö ne sen tarkoituksella vai molempia. Mutta tämän Kiovan episodin jälkeen, kun sitä yksikköä ei saatu sit perustettua, niin yksi suomalaisista päätti siinä vaiheessa lähteä kotiin, koska oli hieman kyllästynyt ja luvannut ehkä palata kotiin paremmalle puoliskolleen. Ja mä sitten jäin toisen kaverinkaan vielä sinne. Ja me palattiin sinne Bukoviinaan Ja saatiin sitten onnenkantamoisen kautta puhelu, että haluatteko te lähteä Kiovaan johonkin toiseen yksikköön. Ja me sitten mentiin ja me liityttiin tuohon, se oli Asov Kiovan SSO-yksikkö. Eli SSO on lyhenne sanoista Silly Ja vaikka se nyt onkin erikoisjoukko nimeltään, niin se välttämättä mistä perinteisesti jalkaväkihommasta eroaa muuten kuin tehtäviltään ja vastuualueelta. Että ne oli niin on vastuualuetta, oli nämä hyökkäykset ja aluevaltaukset mun käsittääkseni. Siellä oli vähän kaikki sellaista, että mitä enemmän kysy, niin sitä vähemmän sä tiesit aina. Eli teki niinku johtopäätökset siitä, mitä itse näki ja kuuli, ettei lähtenyt liikaa muiden, muilta kyselemään juttuja vai Siihen täytyy orientoitua täysin siihen slaavilaiseen elämäntyyliin, että mikään ei toimi, mutta kaikki on mahdollista. Ja sun pitää vaan mennä sen mukana ja kestää sitä epätietoisuutta. Ja ne ei ole niinku huolissaan mistään eikä suunnittele asioita kauhean tarkkaan, että kaikki tehdään melkein lennosta. Se voi olla suomalaisen sotilaskoulutuksen saaneena aika järkyttävää seurattavaa. Varmasti monelle tuttua, ketkä siellä on olleet ja ovat tälläkin hetkellä, niin se vähän poikkeaa tuosta suomalaisesta sotilaskoulutuksesta pahastikin. Että ei ole ihan sellaista preussilaista kuria siellä? Ei ole ja ne on vapaaehtoisyksiköitä, missä me ITE palveltiin, totta kai kaikki muodolliset tilaisuudet hoidettiin niin kuin kurinalaisesti ja armeijamaisesti muodot ja kaikki ton tommoset, mutta ei mitään selkeää ohjelmaa yleensä ollut. Niitä sitten pääteltiin, että mitä tehdään millonkin. Kumminkin se Kiovan vaihe sitten, kun me toisen kaverin kanssa palattiin sinne, niin. Meiltä kysyttiin, että oletteko te valmiit kahden viikon päästä taistelutehtäviin. Totta kai me, olla, me ollaan tultu tänne sitä varten. Et se olisi vaan ajan hukkaa, jos me treenattaisi täällä jotain juttuja, mitä voi tehdä missä tahansa muuallakin. Niin minkälaista tuo niin koulutus siellä sitten oli? Se oli vasta oikein yhtään niin ku, Suomen armeijan kaltaista, että ihan niinku taisteluharjoituksia vai mitä? Meillä oli tällaisia tekniikka- taktiikka, taktiikkaharjoituksia. Käytiin ampumassa eri aseilla. Vallattiin taloja, kaikki etenemismuotoja. Ja me päästiin semmoiselle armeijan niin sanotulle bootcampille, mihin laitetaan kaikki aluksi noin viikon ajaksi. Ja No siellä lopetettiin meille asioita, mitkä ei oikeastaan ollut kellekään vieraita, ketkään Suomessa käynyt armeijan. Mut aika moni näistä pääosassa nuorista tyypeistä, ketkä siihenkin yksikköön tuli, niin ei välttämättä ole koskaan pitänyt asetta käsissään tai minkäänlaista käsitystä, mitä taistelu on tai mitä siihen liittyy. Niin Kyllä se ihan tarpeellinen leiri oli. Ja itse Kiovas ei mitään jännittävää kerenny sinä aikana tapahtuu oikeastaan. Tietysti ilmahälytykset oli jatkuvia ja välillä kuului jotain tykistöä, mutta silloinhan nämä ryssät vetäytyi sieltä Kiovasta. Ja... Mä en muista tarkalleen kauan me siellä oltiin, me odotettiin jonkun aikaa ja meille sitten sanottiin, että nyt te pääsette komennuksella ja me lähettiin silloin Saporisiaan ja siellä sitten taas vaiheltiin niitä paikkoja. Sinne sun tänne rahdattiin sitä loputon tavarakuormaa edes takaisin kyllästymiseen saakka aina majapaikasta toiseen. Ja... Sitten siellä oli kans niitä koulutuksia ja tietysti oli vähän erilaista olla siellä kuin Kiovassa, kun ryssät on aika lähellä jo silloin. Ja meille sitten viimeinä tultiin sanomaan, että pian alkaa mobilisointi ja ootteko te nyt viimein valmiita, että kohta lähdetään. No me sitten odoteltiin, että milloinhan tämäkin tapahtuu ja tuttuun tapaan kukaan ei sanonut mitään tarkkaa aikamäärättä, niin kuin ei koskaan mistään muustakaan. Se lähtö tapahtui joskus yöllä, se oli tosi parhain aamuvällä oikeastaan. Varmaan kolmen neljän aikaa tultiin vaan herättämään. Et 15 minuuttia aikaa taisteluvarustus ja ottakaa aseet. Ja... Niin meistä oli tehty sillä aikaa minusta ja mun taisteluparista. Meistä tehtiin RPG-tiimi. meidän oli tarkoitus olla tällainen torjunta Tiimi siihen kuuluu kaksi ihmistä. Aina toinen kantaa ammukset ja toinen kantaa itse sinkoa ja niitä sitten tiimityöskentelyllä ladataan ja käytetään. se ensimmäinen taistelutehtävä alkoi silloin niin, että kolmelt neljällä työllä tullaan repimään, vaan nyt lähetään. Ja tietysti kukaan osannut etukäteen varautuu sanottiin vaan, että joku päivä lähetään. Mut noin se tuli sit jatkumaan ihan niinku viimisiä tehtäviäkin saakka yleensä. Sanottiin aina vaan, että nyt on 15 minuuttia aikaa lähteä ja mitä otetaan mukaan. Ja... Siinä oli se positiivinen, että sitä ei, ei ehdi jännittämään sitä ennen kuin ei ole sitä tarkkaa aikaa. Että nyt lähde, tollo lähetään vaan, että yhtäkkiä sitten tulee jossain kohtaa joku repii sängystä ylös. Se oli kyllä aika unetonta yötä silloin, kun sanottiin, että kohta lähetään, mutta eihän sitä jaksanut miettiä sen enempää muuta kuin, että tätä vartenhan tänne tultiin ja kohta mennään ja katsotaan, kuin käy. Ja pääasiassahan toi on tuommoista tylsää odottelua, jolloin ei tapahdu mitään, tämä taistelutilanne. Ja sitten kun se lähtee, niin sit se tosissaan lähtee ihan nollasta sataa käyntiin. Et sen muistaa just, me oltiin ekalla tehtävällä ja mä kysyin, että mihin me mennään. Vastaus oli, että parempi kuin et tiedä. Mä mietin ihan kaiken aikaa, että jumalauta, jos me joudutaan Mariupoliin. No kumminkin, ei kerrottu mihin, mitä mihin me mennään. No ei se nyt niin kamala rasti ollut. Mutta tietysti kun ekaa kertaa pääsee sinne reunaa juosten ja kaivetaan poteroita ja mä sit ohi kysyin, että kuinka kaukana ryssät on. Ja kaveri näytti sitä pellon toista laitaa, niin ne on tuolla. Niin <laughs> onhan se aika jännä, Fiilis, että kuinka paljon tästä kehtaa kurkki ja meidän pitäisi kaivaa näitä hautojakin tässä. Ja ihan ensimmäisen kerran, kun joutui epäsuoran tulen alle, että ne ampui meitä heittimillä, pelkästään pienillä heittimillä, niin kyllä sitten miettii, että tämä on aivan karmeita touhua, että me kuollaan tänne. Ja se oli vaan se eka kerta, kun joutuu noinkin pienen iskun kohteeksi, kun epäsuora tuli. Ryssillähän on äärimmäisen epätarkkaa tuo epäsuora tuli. Ne tuntuu vähän ampuvan, mihin sattuu. Kyllä se ekalla kerralla kuulosti siltä, että ne tulee vaikka kuin lähelle. Se pirummoinen vihellys kuuluu ja sitten jysähtää. Puut repöilee ja multaa ja hiekkaa lentää. Ja vihellys kuuluu, kun ne sirpaleet lentelee ilmassa. Mutta ei se oikeastaan sen jälkeen sitten tuo epäsuora tuli tuntunut enää niin pahalta. Että sitä oltiin oikeastaan jo seuraavana aamuna niin väsyneet, että mä muistan, että meillä oli semmoinen yötähystys ja ryssät oli ollut sitten muutaman sadan metrin päässä ja ampui laukauksia meitä kohti. Ja meitä kiellettiin ampumasta niitä kohti, että me ei paljasteta sijaintiin oltiin aika väsyneet sen keissin jälkeen ja aamulla sitten sanottiin, tai mitähän se oli, neljältä aamulla sanottiin, että nukkukaa pari tuntia ja Ville sä nukut tossa, toi kuoppa on roskis. <laughs> ja se on just ja just semmonen, että mä kun makaan siinä selällään, niin Mä en näy sieltä, mutta se ei kyllä tarjoa mitään erinomaista ballistista suojaa. No kumminkin. Niin silloin kävin nukkumaan siihen ja heti alkoi viheltää, niin kyllä mä olin jo niin väsynyt ja välinpitämätön, että en mä jaksanut juosta siihen syvempää suojaa, kun sanottiin, että tuu tänne, jos tulee jotain kohti. Että nopeasti se siihen epäsuoraan tottuu. Se ei ole niin kamalaa enää sitten niin oppi orientoitumaan siihen tilanteeseen, että nyt ollaan taistelukentällä ja tämä kuuluu, kuuluu, tähän hommaan, että murkulaa tulee taivalta. Joo, se, se aina vaan paheni, että aina koki ekan kerran sen epäsuoran tulen, sitten tuli aina jotain pahempaa, Et silloin tuli sitten gradeja, eli Tämmönen valtava kuorma-auto, mikä ampuu lavetiltohjuksiin, ja niitä on paljon. Et niitä kun alko muutaman kerran yössäkin tulee kerralla kuusi kappaletta, ja sä heräät vaan siihen päivystä ja hälytykseen, kun se tulee karjumaan täyttä huutoa, että kaikki suojaa, ja sä et kerkee mitään muuta tekemään kuin hyppää maahan, ja jalat ristiin, ja peität niskas, ja toivot parasta, ja koko saakelin talo tärisee ja tuntuu vaan, että aina tulee lähemmäs, mutta kyllä ne, niistäkin sitten selvittiin. Meihin ei osunut gradeja pahasti. Me oltiin joskus tukemassa jotain tankkien hyökkäystä yhteen kylään ja me oltiin silloin siinä tankin luona, mikä tietysti keräs kaiken ryssien mielenkiinnon. Niitä jostain syystä harmitti se tankki. Niin me oltiin silloin juoksuhaudas, niin se oli aika kova äänistä touhua, kun ne gradit ampui joku kuusi ohjusta kerralla siihen tosi lähelle. Me oltiin pellon reunassa ja tankki oli siinä meidän vieressä. Ja meidän sitä RPG-tiiminä kuulu tukea tätä tankkien hyökkäystä. Joo, sikko nyt ollaan et, et näitä, taistelujuttuja nyt vähän puhuttu, niin mitenkä toi, kun oli aikaisemmin jo puhunut noista koulutuksista ja että armeijan käyneenä, niin Kuinka hyvin toi Suomen armeijan asepalvelus niinku tarjoaa tai auttaako se kuinka paljon tuohon niinku, taistelutilanteeseen? Niin kuin sanoit, että koulutuksessa siellä oli osa porukasta, oli semmoisia, ketä ei ole koskaan asetta pitänyt kädessä, että voitaisiin et lähteä siitä, että mikä, niinku, mim, millainen sun oma, oma toi noi intti oli, että just aselaji ja mikä... Toi, noin, mihin sotilasarvoja ja sitten, että kuinka, kuinka paljon siitä oli hyötyä, kun lähti tonne rintamalle. Mä olen itse tykkimies. Mä olin silloin tiedustelussa ja sitä pidettiin siihen aikaan kaikki, no, kaikille varmaan tuttu, että sitä pidettiin niin kuin ihan pelletouhuna, että leikitään vähän sotaa ja käydään räiskimäs ja hiivitään mettis ja mitään vihollista ei olekaan missään, mutta kyllä sen siellä huomas, että Suomen armeija on oikeasti todella laadukas, kustannustehokas armeija, niin kuin kaiken suhteen. Et ukrainalaisilla tietysti on kova taistelutahto, että ne käy tuommoistakin vihollista vastaan, tosta noinaa, mutta kyllä tuommoisia perustaitoja uupuu tosi monelta ja ei he kauhean hyvin kestänyt sitä kritiikkiä mitä niillä jaettiin. Että välilläkin, jos saat olla joku varmistamaton ja ladattu ase, niin sitä ei kauhean vakavasti otettu. Että Suomessahan toi ei olisi edes mahdollista kulkea ladattu ja varmistamattoman aseenkaan, että et se saisi runtua siitä. Sinne mahtuu niin paljon erilaista porukkaa, että siellä on monta vuotta sodassa olleita tyyppejä, ketkä on oikeasti todella hyviä sotilaita. ja sit kun sinne revitää, valtava määrä ihmisiä jostakin eri taustoista ja tommosta, niin kyllähän niitä pitäisi kouluttaa enemmän ja voisin sanoa näin lyhyesti, että kaikille tekisi hyvää käydä Suomen armeija, niin <laughs> se jälki olisi vähän parempaa. Eli tästä voidaan niin johtopäätöksiä tällä jo Suomen maanpuolustuksen kannalta vetää, että jos Sun kertomusten mukainen armeija pysäytti Venäjän etenemisen, niin Suomen armeijalla ei ole, ei ole niin oman maan puolustamisen kannalta mitään hätää, kunhan vain pidetään yllä se taso. Ei minkäänlaista hätää. Kyllä, näiden kaikkien kokemusten jälkeen oikeasti muuttui vähän se kuva Suomen armeijasta ja tajus, että kuinka hyvin oikeasti täällä niin kuin meidän puolustusvoimat toimii. Ihan kaikista noista perustaidoista, aseenkäsittelytaidoista, tekniikoista, taktiikoista, ihan perusasioista sitten tänne korkeimman johtamisen taitoihin ja tekniikkaa ja maaston käyttöä, ihan kaikkea. Se on niin intensiivinen puolivuotta kautta vuosi tai mitä ikinä nyt kellä onkin, toi varusmiespalvelus, niin se se on niin intensiivistä harjoittelua ja todella laadukasta. Että kyllä kasvo luotto Suomen puolustusvoimia tämän reissun jälkeen. Että kyllähän tätä ryssien sotimistakin siellä tuli nähtyä <laughs> aika läheltäkin. Että jos nyt palatakseni noihin niin kuin Kerta kerralta paheneviin taistelukokemuksiin, kun mä puhuin niistä gradeista viimeksi, niin meillä oli sitten tämmönen tilanne. Meidän käskettiin mennä pelloreunaa pitkin. Menkää niin lähelle ryssiä kuin mahdollista. 75 prosentin mahdollisuus, että kohtaatte ryssät. No, me sitten mentiin mahdollisimman lähellä ryssiä. Siellä oli jotain 35 varmasti lämmintä, me käveltiin auringon paisteessa. Pienen lämpöhalvauksen partaal joka ikinen, painavat rinkat selässä, mulla oli se sinko vielä. Ja me oltiin kaiken aikaa kuulevinamme sieltä pusikosta, siellä on se taistelukenttä pääasiassa, on semmoista peltoa, sit siinä on semmoisia pusikoita niiden peltojen välissä. Tosi tiheitä pusikkoa, mutta se tarjoaa suojaa ja niihin tehdään sitten noita asemia. Kumminkin. Me oltiin kuulemina koko ajan sieltä ääniä. Pysähyttiin, kuulosteltiin, ei näy mitään. Ja edettiin sitten jonkun aikaa ja pysähytti, että tästä mennään tuohon pusikkoon. Ja sieltä lähetti jonkunlaista meluansaa saa purkamaan joku siima, missä oli jotain kattiloita tollaisia. ja tollasia. silloin kuuluu kaksi laukausta ja meillä oli muutama tyyppi siellä purkamassa siellä pusikossa sitä ansaa ja sitten loppuporukka minä mukaan lukien oltiin siinä pellon reunassa, kun nämä laukaukset kuulu. Me ei tiedetty, kuka ne ampu, mihin ne ampu ja mitä tapahtuu seuraavaksi mutta me kerettiin mennä maihin. Ei kerennyt varmasti sekuntiakaan kulumaa, niin ryssät alko tulittaa meitä kaikella, mitä niillä oli. Ja ne ampu, ne oli sen pusikon toisessa tai toisella puolella. Se ei ole kauhean leveä se pusikko, mutta se on tiheä, että se tarjoaa näkösuojaa. Varmaan reilu viisi metriä ja ryssät oli sillä puolella, niitä oli joku ryhmä siinä. Ja niitä oli kello 12 ja oikeastaan siinä yhdessä ja kahdessa. Ja ne ampu kaikella, mitä ni löytyi, rynkyt ja konekiväärit ja heitteli käsikranaatteja. Ja silloin täytyy, silloin kyllä tuli mietitty ihan oikeasti, että nyt se sitten tapahtuu. Et nyt lähtee henki. Ne vihelsi aika läheltä ja multa sen kuin ja räjähdyksiä ja eihän siinä mitään kuulsua ja kuka kerännyt kukaan laittamaan. Sitten se tilanne rauhoittu siinä. Rauhoittu. Ja me lähdettiin sitten kulkemaan takaisin kello kuuteen ja kärkimies sanoo että Ville, meillä on ke vihollinen kello kuudessa ja <laughs> se tuntui aika epätoivoiselta se tilanne, että ne oli niinku piirittänyt meidät ja me nähtiin liikettä siellä kello kuudessa ja otettiin jyvälle siitä ensimmäiset et pari askelta ja sit lähtee. Mut ne paljastu niiks me meidän omiksi tyypeiksi, ketkä oli purkamassa sitä ansaa ja me huokastiin helpotuksesta ja me ryömittiin tietysti vähän matkaa pois sieltä. Aivan hirvittävää kaikissa varusteissa, helteessä, lämpöhalavauksessa ja nestehukassa ja toisessa kädessä on sinko, toisessa kädessä on rynkky ja selässä on 20 kiloa painava rinkka ja siihen kun vielä kypärä ja liivit päälle, niin se ei ollut kauhean mukava kokemus ryömiä siellä me tilattiin sitten epäsuoraan ryssien asemia ja juostiin pois sieltä. Et ne ei nähnyt meitä, me ei nähty niitä, mutta me kuultiin koko ajan toisemme. Et se oli varmaan tolloin sen verran karmaseva kokemus, että sen jälkeen ei oikeastaan ollut enää sitä taistelutilanteen pelkoa. Et siinä oli niinku viimeistä piirtoa myöten. <coughs> Mutta kukaan ei haavoittunut, kuka ei kuollut. Kaikki hyvin. Palattiin illalla takas kaivamaan asemia ja olisiko päivä tai kaksi myöhemmin tehtiin hyökkäys. Ja saatiin ryssät vetäytymään kyseiseltä alueelta ja ilmeisesti aiheutettiin niille tappioitakin jonkun verran, mitä radiosta kuuntelin. Ja... no me jouduttiin se hyökkäys keskeyttämään. Meillä tuli aika paljon haavoittuneita noista miinoista. että ne oli kans yksi pirulainen ne miinat ja ansat siellä. Suomessahan meille opetetaan, että te ette kävele avoimilla paikoilla. Mutta jos kaikki metsät ja tommoset pusikot on miinotettu ja ansotettu, niin meidän on pakko kävellä avoimilla paikoilla. Ja se on aivan hirvittävää. Mitenkäs tuossa, kun sä puhuit, että tuli vähän semmoinen useammassa tilanteessa, että Tämä kun nyt oli tässä, niin kun palataan tuohon valmisteluihin, niin teitkö sä jotain, niin kuin hyvä, hyvästelitkö tai perhettä ja tuommoista niin valmiiksi, kun sä lähdit tonne vai mikä oli, oliko, teitkö sä siihen niin kuin minkään näistä ihmeellistä valmi, valmistautumista kohtaamaan sitten, että jos, jos viimeinen reissu, niin No mä mietin sitä aluksi, että miten mähän tämän hoidan, No mä menin tietysti ensin töihin ja sanoin pomolle, että nyt on tämmönen homma. Mä lähden Ukrainaan ja hän jäi monttua auki tuijottamaan siinä vähän yllättyneenä, että okei, ei siinä. Se oli ensimmäinen tyyppi, kelle mä siitä sit sanoin. Ja mä säästin sen vanhemmille ja veljille kertomisen sit aivan viimeisenä päivänä ennen lähtöä. Mä en ollut puhunut siitä mitään ja mä sit menin sinne ja sanoin, että kun ne kysyi, oli ihmeessä, että miten sä tulit tänne, että mikä on vierailun syy ja tolle, että tulet pitkän matkan päästä. Ja mä sit sanoin, että istuhan alas ja kerroin, että mä aion lähteä Ukrainaan. Se oli, se oli, aika ankeeta. Hei, ottaneet sitä kovin kevyesti. Mutta minkä sitä itselleen voi? <coughs> Kumpaan sanoisit, että se päätös lähteä oli ennemmin harkintaa vai sellaista, että Veriveti kohti taistelu. Järki sanoi koko ajan, että älä mene, mutta veriveti ja mä päätin, että nyt mulla on mahdollisuus sellaiseen seikkailuun, minkä mä muistan lopun elämääni, mutta mä myös tiedostin sen ja kävi mielessä monta kertaa, että tämä saattaa olla mun viimeinen seikkailu, että täältä ei ehkä koskaan palata tai sieltä ei koskaan enää palata, mutta mä olin siihen kumminkin henkisesti varautunut, että näin saattaa tapahtua. vanhemmathan sitä mietti kaiken aikaa. mä koitin sit rauhoitella välillä puheluiden aikana. Mä muistan, kun mä soitin ensimmäisen kerran mun taistelutehtävältä. Me oltiin silloin lähellä, me käytiin tekemään joku tehtävä Donetskissa ja sitten me mentiin vähän kauemmas ja mä soitin mun isälle Ensimmäisen kerran taistelusta, että se ei ollut kuullut pitkä aikaa musta mitään ja mä kerroin, että me ollaan etulinjassa ja hieman huolestuneena sitten kysyi, että missä päin ja mä en saanut kertoa sitä ja sitten se kysyi, että onko kaikki hyvin ja sama aikaan räjähti vieressä no ei vieressä, mutta lähellä joku tykki räjähti ja se puhelu katkesi, niin <laughs> Mä mietin vaan, että <laughs> miltähän toi mahtuu kuulostaa. <laughs> ei <enää. lacht> mut, mut, kyllä sieltä välillä pääs soittelemaan kotiin. Kyllä ne huolissaan oli. Kaikki oli hyvin aina, kun pääs kumminkin ilmoittaa itsestään. Hyvä, että oli huolissaan. Joo, se olisi ollut vähän kamalaa, jos ei olisi ollut. Mm. Miten sitten sun noi veljet suhtautu tuohon, en, en tiedä kuinka, millaiset suhteet sulla oli veljiin, mutta että, oliko, tuliko heiltä, niin kuin, yrittikö käännyttää, että älä, älä, nyt lähde vai toivottiko onneen matkaan? Mun veljet varmaan tuntee mut paremmin kuin mun vanhemmat. <laughs> ei alkaneet käännyttämään ja ei ne mitään sen ihmeempiä. Toivottivat hyvää matkaa ja sanovat, että tuu hengissä takaisin. Ja pidin lupaukseni ja tulin, vaikka läheltä pitikin. Niin meinasin just sitä kysyikko tuolla silloin puoluekokouksessa kerroit sitä, että Haavoitut, niin mä kerrotko, että millainen mi tilanne ja miten ha pahasti haavoitut? Että... Käydäänkö, käydäänkö tarinan kaari sillä että tässä oli tämä ensimmäinen kunnon taistelu. Sitten siihen vähän jäi, että ää, tullaan tähän loppuosaan sitten ihan, ihan lopussa. Käydään tämä tarina niin kuin alusta loppuun. Okei, okay. mennään sillä sitten. Mihin se jäätiin? Se oli se puska, puskaryssäkohtaus. Me jäätiin siihen... Joo, siihen jäätiin. Me ei silloin tiedetty, mitä ryssi ne oikein on. Ja me sit saatiin parin päivän loma jossain vaiheessa. Ja siellä oli sit toinen pataljoona korvaamassa meitä ja ne oli niissä meidän samoissa asemissa. Niin. Siellä oli sillä hetkellä separatisteja vastassa niillä, sillä toisella pataljoonalla. Ja ne oli sitten ne separatistit kännissä hukannu plate carrier liivit yhtenä päivänä. Ja seuraavan päivän ne oli tullut kännissä hakemaan niitä liivejä. Niitä oli kaksi silloin, ne jäi vangiksi ja niiltä ilmeisesti saatiin sitten tietoa. Niin siellä oli silloin, kun me oltiin siellä rähisemmässä, niin ne oli ryssien merijalkaväkeä ollut silloin. Sitten kun nämä separatistit oli, niin tosiaan ne kännis siellä ja hukkas niitä tavaroita. se taisi olla silloin, kun niiltä pöllittiin toi BTR, eli tällainen panssaroitu miehistön kuljetusajoneuvo. Pöllittiin siis nenän edestä. No me päästiin silsit ajelemaan. Mä en itse ollut siinä kepposessa mukana, mutta silloin se PTR oli tuolla missä nyt ikinä oltiinkaan silloin. Ne paikat vaihtu niin tiuhaan tahtiin ja ei aina muista kaikkea. Ajan meni aika sekaisin ton noiden kuukausien aikana. Mutta kumminkin se PTR oli siellä ja sanottiin vaan, että maksakaa löpöt, niin pääsette ajamaan tuolla. <laughs> se oli meidän sotasaalis. Ja mikä siinä? Et se oli silloin, kun me oltiin SSO-joukoissa sitä aikaa. Mä en muista, olisiko siitä mitä sen ihmeellisempiä tarinoita. Et siihen tietysti liittyy tuota sotilaan arkea, Et jos jotain kiinnostaa, minkälaista se on, niin no tietysti aamujumppaa on ja Joskus on jotain tiedoksiantoja, mitä tulee olemaan ja käytiin aika paljon ampumas rynkyillä, konekivääreillä, singoilla, heittimillä. Sinkojakin oli erilaisia, RPG-7 ja sitten oli tämmöinen RPGn isoveli SPG. Mä en itse päässyt sille, mutta oltiin, se oli kumminkin samassa porukassa nämä aseet. Urheilua ja taktiikoita harjoiteltiin aina silloin, kun ei oltu taistelussa. Sitten oli tosi paljon sellaista joutoaikaakin siellä, että se oli välillä turhauttavaa, että odotellaan, vaikka ei tiedetä edes mitä odotetaan. <laughs> <laughs> Et ne käskyt tuli aina tosi lyhyillä varoitusajoilla. Tultiin repimään toisinaan keskelyötä ja lähetettiin johonkin vaan. Ilman sen kummempia lisätietoja. Paikan päällä sitten sanottiin, että mitä on tapahtumassa. Semmoista kritiikkiä Suomen Intistäkin on tullut, että mitä siinä koulutusta tähän kun odotellaan vaan koko ajan. Se, se on nyt ihan realistinen koulutus sekin sitten, että oppii odottelemaan. Kyllä epätietoisuutta täytyy oppia sietämään ja kestämään sotatilanteessa, mutta kyllä siinä on jotain rakenteellista vikaa, kun ei organisoidusti osata kaikkia asioita hoitaa. Tuollain tietty järjestelmällisyys puuttuu välillä touhusta. Mutta tämän Mut SSO Asovin jälkeen meillä tuli sitten tämmöinen tiedustelu, että ketkä kaikki haluaa liittyä pataljoonan tiedusteluosastoon, ilmoittakaa heti. No mä sit lähdin mun taisteluparinkaan tähän tiedusteluun ja sitä yksikköä oltiin silloin muodostamassa ja se ei silloin kerennyt vielä täyteen vahvuuteen, että meitä olisi jalkautettu mihinkään taistelutehtäviin. Meidät revittiin sieltä kesken kaiken, että Niproasovilla on miehistä vajetta. Ja meillä oli siinä vaiheessa tullut neljä suomalaista lisää siihen niin sanottiin vaan, että suomalaiset lähtee. Ja kuten aina, meillä ei kerrottu, että mihin, minne, miksi, mitä. Ei oikeastaan mitä Pakatkaa kamanne ja lähtekää. Että on yhteystieto. No tää Asovnipro ei sit ollut SSO mikään erikoisjoukko, vaan tällainen Teroborona eli aluepuolustusjoukot. Ja meidät kyllä otettiin hyvin siellä vastaan ja komentaja kertoi meille meidän tehtävät, vastuualueet ja oli aika rehellinen myös kuolleiden ja haavoittuneiden kertomisesta, mitä ei kovin usein kohdannut. Että jos joku haavoittu tai kaatui, niin ne oli vaan pois vahvuudesta. Että välillä oli hautajaisia ja sitten sai tietää, tai joku kuoli taas. Ja sitten nämä haavoittuneet hoidettiin ja tuotiin takaisin aina, mutta ei niistäkään mitään selontekoa pidetty yleensä niin kuin koko komppanian kesken esimerkiksi, että mitä on tapahtunut miksi ja mitä seuraavaksi. Mutta me päästiin tähän Nipro-asoviin ja meillä ei ollut enää sitä RPGtä, mikä mulla ja mun taisteluparilla oli. Meille annettiin sitä, mikä ei kolmonen konekivääri ja rynkythän meillä oli ja meillä oli tasan yksi lipas per jätkä, eli se lipas, mikä oli kiinnitettynä aseeseen ja me sitten tivattiin niitä lippaita hieman lisää, jos meidän täytyy johonkin taistelutehtäviin lähteä ja siellä kyllä sitten ilmoitettiin ajoissa, että monelta ja minne ja lippaat oli odottamassa, kuten sovittu, ja päästiin sitten, en nyt mainitse mitä tarkkoi paikan nimiä, mutta oltiin Saporisian ja Donetskin rajamaastossa taistelemassa. Siellä on edelleenkin taistelut menossa, niin ei ole ehkä ihan järkevää selittää ihan kaikkea tai tarkkoja sijainteja. Mut me sitten päästiin sinne taas tuttu peltomaisema. <laughs> pari päivää aina juoksuhaudoissa ja pari päivää sai olla vapaalla. Me majoituttiin siinä yhdessä läheisessä kylässä ja näytettiin vapaa-ajasta aina ennen taisteluita. Et siellä oli aika kovaa toimintaa silloin joku kun me mentiin. Et Mä en nyt muista tarkkoja lukuja, mutta siellä oli just kuolleita ja haavoittuneita. Ja mä olin vähän huolissani siitä, että miksi meidät laitettiin just tänne ilman mitään lisätietoja. No, te paikkaatte nämä kuolleet ja haavoittuneet. Okei. Okay. Kuulostaa hauskalta. Ja se oli semmoinen peltomaisema. Me oltiin pellon korkeimmalla kohdalla me nähtiin sieltä aika hyvin, jos siellä uskalsi nousta seisomaan, mitä ei kauheasti viittinyt tehdä. Ja ryssät oli taas toisella puolella peltoa sen kuin katto. Hyvin ne oli asemansa naamioineet, eikä siellä hirveästi liikettä näkynyt ainakaan mun vahtivuoroilla, mutta kyllähän siellä eräskin tyyppi näki, kun ryssäkömpiä juoksuhaudasta keskellä lyötä ja tulee kuselle pellon reunaan. Lämpökameralla sitten aika hyvin. Tätä on ihan molemmin puolin toi touhu välillä. Välinpitämättömyyttä. Sota on aika vaarallista, niin mun mielestä siitä ei tommosella toiminnalla tarvi tehdä yhtään sen vaarallisempaa. Ja ja, siellä me päästiin sitten aika aktiivisesti hyökkäilemään tai vaikuttamaan viholliseen. Et meillä ei ollut sitä omaa RPGtä, mutta meillä oli kumminkin aseistusta jonkun verran. Meillä oli siellä jotain ruotsalaisia sinkoja ja RPG, PKT ja MG3-konekivääri. Tämä PKT on jostain vaunusta irrotettu konekivääriä. Mä pääsin sitä sitten jonkun verran käyttämäänkin. Siellä oikeastaan, kun nyt puhun näistä aina, että kerta kerralta se taistelukokemus se niinku aina vaan muuttui pahemmaksi. Se oli epäsuoraa, oli gradeja, ohjuksia ja miinoja ja sitten oli tämä väijytys merialkavään toimesta. Ja niin silloin pääsi ekaa kertaa kokemaan sen, että et, miltä tuntuu, kun tankki yrittää tuhota sut ja sun asemat. Muistan ekan kerran, meitä oli silloin siinä samassa asemassa. Meitä oli kolme suomalaista samaan aikaan. Kolme suomalaista oli tauolla ja kolme oli taistelemassa, että me päästiin vaihtelemaan siinä. Kumminkin. Niin. me oltiin siellä asemissa ja oli tosi hiljasta, oli satanut vettä, oli ihan tyyntä, pelottavan hiljasta, mitä ei tapahdu. Ja mä olin sitten kiikareitten kanssa tähystämässä ja kattelin sinne ryssien puolelle ja ei siellä näkynyt mitään en muista tuliko ennen sitä varoitus, että tekniikan ääniä on kuultu. Sitten ihan kuin tyhjästä valtava räjähys suoraan konekivääripesäkkeen viereen, missä oli yksi suomalainen noin metrin päähän tuli. Ihme, että ei käynyt mitään. Kyseinen kaveri vielä kurkisteli sinne pusikkoon samaan aikaan, koska oli kuullut jotain ääntä sieltä. Niin Samassa sit räjähti samantien. Mä olin siellä Poteron reunalta, tai juoksuhaudan reunalla silloin kiikareitten kanssa. Ja ei siinä. Samantien alas ja Poteroihin ja tankki jatkaa tulitusta. Ja silloin kyllä miettii, että jumalauta, tämä on kamalaa. Tämä että, että, on nyt se, tämä on pahin kaikista, että toi ampuu tänne ja räjähtelee joka paikassa hirveä meteli ja ne käytti jotain erityisen sirpaloituvia panoksia silloin. Niillä oli jotain bunker sanottiin niitä, niistä lähti sellaisia valtavia metallisiivuja, olisikohan se ollut joku reilu 10 senttiä pitkä, viitisen senttiä leveä. Niitä oli sit lentänyt sen ammuskelun aikana, löydettiin yksi sellainen maasta, niin se oli 40 metrin päähän lentänyt. Ryssät tuhos meiltä kaikki RPG-ammukset siinä samassa ja kumminkin oltiin siellä poteroissa vaan ja odotettiin, että <laughs> nyt ne tulee sitten, että ensin ammutaan tankilla ja sitten tulee jalkaväki ja juoksuhaudasta tulee sitten meidän viimeinen hautamme todennäköisesti ne tulee sieltä, mutta ei tullut. Oli helpottava tilanne, mutta se oli niin niistä taistelukokemuksista, ehkä se karmassa kun tankki ampuu. Ne pystyy ampumaan kilometrien päästä ja sä et yllä RPGllä mitenkään sinne. Teillä ei ollut sit, tai nä, näyt, näytkö missään, että oliko mitään ohjuskalustoa teillä, niin Ukrainan puolella? että jotain javelini tai spikeia tai jotain. Meillä oli, meillä oli grade ja en lave ja näin oli joillakin, ei tietysti meillä. Meillä oli järpekeä ja se ruotsalainen sinko siellä. Mä joskus otin sen singon siitä, sen ruotsalaisen singon kouraa, kun sanottiin, että tarvitaan vaikuttamista viholliseen. No käytiin ensin RPGn kanssa muutama kuti vetämässä ryssien asemiin ja sitten haettiin MG ja vedettiin sen kans vielä ja sitten mä tietysti annoin laulaa sen PKTn kanssa ja mä otin joskus sen ruotsalaisen singon, että siinä oli siis tähtäin rikki ja no mä ajattelin, että voinhan mä tosta piippuu pitkin kattoa ja teipit pois, varmistukset pois, kahvat esiin ja Nousin pellon reunaa seisomaan ja oli varmasti niin selkeä maali ihan kellä tahansa, kuka sieltä halusi vaan sillä hetkellä katsoa. Ajattelin, että kyllä mä tämän kudin tonne läväytän ja eihän se sinko toiminut. Ja... Ei muuta kuin toikas ruutuu eli asemiin ja ammutaan sitten jollain muulla ja no konekiväärin kanssa sitten jatkettiin sitä. en tiedä, onko tällä hetkellä ne tankit saatu tuhottua, mitkä meitä kiusas aika hyvin niissä asemissa, mutta kyllä niistä melkoinen riasa oli. Et, et, Mitäs sitten sen jälkeen? Sitä jatkui jonkun aikaa tätä samaa rulianssia, että pari päivää taistelua, pari päivää taukoa ja toisella ryhmällä kävi jopa niinkin onnekkaasti, että ryssät oli hiipinyt kaksi kertaa vuorokauden sisällä asemien vieraan ja olivat sitten päässeet ihan täyteen tulitaisteluun ryssien kanssa ja ne oli sitten heitellyt käsikranaatteja poteroihin. Ei ollut onneksi osunut, mutta oli tosi lähellä käyttänyt. Ja ei siinä varmaan mitään sen ihmeempiä, sitten tämä itse loppuhuipennus tapahtuneis kyseisissä asemissa. Et. oli aika loppu heinäkuuta. En muista tarkkaa päivää. Tuotiin iso laatikollinen lisää kuteja konekivääriin. Ville, tänään hyökätää, Ei lisätietoja. <laughs> Selvä. Ja joo. Ukrainan puolelta muistaakseni 8. kahdeksan mais aloitettiin aivan mieletön tulitus heittimillä ja singoilla ja tulitusta oli niin kuin koko pellon pitkän aikaa ja välillä oli aina taukoja ja sitten jatkuu uudestaan ja mä koitin lepovuorolla niin makoilla siellä poteros, että ei tästä tule yhtään mitään ja ja, ja. ammuttiin siinä sitten toisin puolin, tai puolin ja toisin ryssät ampui meitä ja me ammuttiin niitä kaiken aikaa. Ja en muista, oliko silloin vesisade, mutta tankit tuli aina vesisateen aikana, kun dronet ei voi lentää vesisateessa jostain syystä, niin tankit ilmestyi aina silloin, mutta silloin saatiin tietoa, että tankit lähestyy teitä ja ei siinä meillä on RPG, millä voidaan tehokkaasti ampua ehkä 500 metriä. Yltää varmasti kauemmas, jos niistä panoksista on poistettu se itse tuho mekanismi, mutta ei se mikään tarkka sen jälkeen ole. Sitten taas sama homma kuin aiemminkin, eli mä olin tähystämässä, silloin oli aika kova tulitus, Ammuttiin konekivääreillä ja rynkyillä silloin just varmaan tuhat kappaletta ainakin vedin sillä PKT, että ne panokset loppu vähän niinku käsiin. Sitten vähäksi aikaa hiljeni ja otin taas kiikarit naamalla ja katoin ryssien puolelle ja ei näy mitään. voisi vähän varvistaa, että näkee paremmin ja sitten samassa räjähti siinä vieressä ja oltiin siinä sitten toisen suomalaisen kanssa ja kiireen vilkkaa aseet kantoa ja juostiin samaa poteroa. Ja tankki jatkaa taas. Ei täältä voi tulla mihinkään. Meteli on aivan valtava. Mutta tällä kertaa se osui niin poikkeuksellisen lähelle. Kuulu ensimmäinen, toinen, ja sitten kolmas, ja ne tuli koko ajan lähemmäs, niin sitten mä aloin vähän miettimään, että tässä voi nyt käydä oikeasti huonosti, jos toi tulee vielä lähemmäs. Ja sitten samassa jysähtää näin niinku vasemmassa yläkulmassa räjähyksen ja Poteron kattoa tuli reikä kädessä aivan jäätävä kipu. Ja kirosin ehkä jonkun verran ja koitin sitten huutaa sieltä kaiken helvetinmoisen metelin keskeltä silloiselle, tai ryhmän johtajalle, tai ryhmän vanhimmalle niin kuin sanotaan, että minuun on osunut ja ei kukaan kuule mitään ja mä ajattelin, että jos me jään tähän yhtään kauemmaksi, niin seuraava osuu ja me kuollaan ja no toinen kaveri jäi sinne poteroon vielä ja mä lähdin sitten juokseen sieltä ja tankki jatko kaiken aikaa sitten jauhamistaan. Ja menin sitten toiseen poteroon, missä oli kaksi tyyppiä kans aika sumpussa ja <tosikko> kyllä siinä oli se mun maailmanlopun meininki, kun katsoi sitä hautaa, kaikki puut on räjähtäneet ja hiekkaa ja savua ja kaikkea romua ilmassa ja sitten tuli tää ryhmän vanhin kysymään tai huus sieltä omasta poterosta, että on kaikki ok. Sitten ei ole. Mulla on osuma. No se sit kutsu radiolla apua evakuointiin. Heitin repun toiselle kaverille ja taistelu taisi jäädä sinne. Sain sen kyllä myöhemmin takaisin, kun muut taistelijat toisen sieltä, mutta kumminkin siitä poterosta sit ylös kiristysside ja paineside kädessä ja kädestä alkaa pikkuhiljaa lähtee tuntoja. ja helvetin vauhtia pois kohti pellon alareunaa, missä on evakuointipiste tai auto odottamassa ja Ryssä tampuu konekiväärin joka kerta, kun tuli aukean kohalle, Siinä oli semmoista pientä pusikkoa, joka kerta, kun tuli aukean, niin alkoi viheltää. Ja... No, ei niistäkään yksi osunut. Enkä mä sitä miettinyt hetkiäkään. Mä juoksin niin kovaa, kuin pystyin. Ja... Lepäsin vasta, kun olin sen ajoneuvon luona. Helpottuneena. Ehkä hieman järkyttyneenä, miten sen nyt voisi kuvailla. Mua on ammuttu tankilla. Haluan pois täältä. Onnistuuko? <laughs> Siitä sitten jatkettiin pisteeltä toiselle. Mulla on vähän hämärät muistikuvat sen jälkeen oikeastaan ollut aika pitkäkin. että se jysähti niin lähelle, että ne kirjas sen sairaalassa jonakin aivovammana, mutta eiköhän se ole pelkkä aivotärähys. Kyllä se niin lähellä jysähti, että tuntuu, että sisällä heilahti ihan kaikki laidasta laitaan. Siitä sitten jatkettiin evakuointia ja autosta toiseen ja kaikki kysyy, että miten menee. No vittu, miltä näyttää? Mua on ammuttu. Älkää kysykö, että miten mulla menee. Sitten päästiin sairaalaa ja ei siinä. Sairaalan pedille makoilemaan. Tietysti siinä matkalla kuuli radiosta, että Ryssillä on erittäin paljon kaatuneita ja ne on tilannut evakuointa ja miten me tiedetään, että ryssät käyttää salaamattomia radioyhteyksiä. Me kuunneltiin heidän radioa kaiken aikaa. ...helppoa ja mukavaa. Niin... ...silloin evakuointimatkalla siinä autossa... ...radioista kuulutettiin, että... ...meillä on kaksi haavoittunut, yksi kuollut... ...ja tankki ollut asialla. <laughs> niin mä mietin, että se oli sit siinä, että... ...taistelutoverit tulee sieltä sit perässä... Eli siellä oli silloin kaksi suomalaista ja kaksi ukrainalaista, että varmasti on käynyt jotain. No ei sinne. Sairaalaa tuotiin sit kiireen, vilkkaa työnnettiin paareilla semmoinen nuori, aika huonos kunnos oleva tyyppi. Ei siitä kyennyt tunnistamaan, että kuka se oli, kyllä mä silloin mietin, että toi on joku meistä. Enkä tietysti tiennyt sitä, kun silloin oli joku happimaskin naamalla ja hirveällä vauhdilla työnnettiin ohi. Siitä mä pääsin sitten itse toipumaan ja miettimään, että mitä hän tässä on käynyt. Ja kävi tietysti mielessä, että mitä asemalla tapahtuu, meillä oli silloin hyökkäys menossa ja mä en tiennyt mitään, mitä siellä tapahtuu. Mulla ei ollut puhelinta ja mä makoilin jossain, mikähän paikka se nyt oli, kumminkin tämän Niproasovin joku asema se oli. Lääkintämiehen luona mä olin siellä varmaan vuorokauden. Ja olisi taikamoinen helpotus, kun mä olin syömässä siellä seuraavan päivänä siitä haavoittumisesta ja tämä mun taistelupari <kärillä> kävelee ovesta sisään ja mietin, että ei helvettiä ei ja <kärillä> mä oikeasti luulin, että tyypit on kuollut. Et oli aika iloinen jälleen näkeminen ja sitten vaiheltiin kuulumisiin ja Kysyin, että miten hyökkäys meni ja tuommoista. Että ryssiltä vallattiin silloin alueita jonkun verran sitä peltoa. Että vaikka tuossa nyt huonostikin kävi esimerkiksi itsellä, niin operaatio ilmeisesti onnistui hyvin. Että siihen oikeastaan päättyi se mun sota. Mä olin sanonut aikaisemmin jo mun komentajalle, että mä lähden elokuussa kotiin. Mä en kerro tästä mun vanhemmille enkä kelle. Mä yllätän kaikki ilmestymällä vaan ovelle. No, kyllähän mä sit ilmoitin, että kun ne kyseli, että ei oo taas kuulunut mitään, että onko kaikki hyvin, että Joo, on kaikki hyvin. Mua ammuttiin tankilla ja mä oon nyt sairaalassa. <tos> <tos> Siellä oli taas pienimuotoinen paniikki ilmeisesti levinnyt. Mullahan oli todella lievä se vamma, että mä sain sirpaleita käteen. Mä en kauhean tarkkaa raporttia missään vaiheessa kuuluu että mitä kävi, mutta että kuvattiin ja tutkittiin joka paikka ja jonkun viikon mä olin sit sairaalassa, en nyt paljasta sijainti, että ryssät pommita sitäkin, kun ne tykkää pommittaa sairaaloita ja siviilitaloja muutenkin. Ja noista siviilikohteisiin pommittamisesta sen verran, kun on saanut lukea, että Venäjä ei tahallaan pommita siviilikohteita, niin täytyy vielä mainita, että kun oli täällä viimeisimmällä asemalla, niin kyllä sitä kolme kertaa yön aikana ryssä tampu fosforia läheiseen kylään, missä on siviilejä. <coughs> hyvin uppoa propaganda, jos nuo jutut uskoo, mutta tulipahan omin silmin nähty, että kyllä ne sitä vaan tekee. Fosforihan on siis kemiallinen ase. se ole kielletty? Kielletty siviilikohteissa. Mutta Mitäs ne siitä välittää ja jos kilometrin päässä on sotilaita, niin voidaan ampua vaikka tuohon kylään, jos siellä sattuu olemaan. Että pirullista tavaraa ei koskaan tullut itselleen iskaa sitä, mutta nähtiin monesti. Että sitähän me pelättiin silloin vielä siinä hyökkäyksen aikana, kun me kuunneltiin sen viimeisen hyökkäyksen aikana sitä ryssien radioa. Ja ryssillä oli valtavat tappiot ja ne kutsui ihan kaikkea sinne apu ilmavoimist lähtien ja meitä käskettiin pukea kaasunaamarit ja mä mietin, että ei helvetti, eihän mulla edes ole semmoista. <losti> se oli, se oli siellä mun kämpällä, mutta ei aikaisemmin ole ollut tuommoista tilannetta. Mutta joo, siinä nyt lyhykäisyydessä. Niin, miten siitä sitten matka kohti Suomea? Siitä sairaalassa viikkoja siitä tietysti oli pian ruljanssi kerätä kaikki tavarat, mitkä oli levinnyt pitkin evakuointireittiä ja osa tavaroista oli kuljetettu johonkin sairaalaan, koska siellä oli kaatunut ihminen, kenen nimi oli Finn, eli suomalainen. Ja lähdet, lähetetään tuossa suomalaisen tavarat, lähetetään ne suomalaisen luokse, mutta se oli pelkkä nimi ja ne tavarat oli siellä väärässä sairaalassa sitten ja niitä joutui poimimaan mun taistelutoverit poimine sieltä sit ja mä sain ne kaikki haltuun kyllä se oli miten sen sanois aika tavallaan helpottunut ja samaan aikaa tosi ankea toi lähteminen et Kyllähän se tuntui uskomattomalta, kun ylitettiin Puolan raja, että me oikeasti selvittiin hengissä tuosta kaikesta paskasta ilman sen suurempia vammoja. Että mulla oli aika pitkää pahoin muistihäiriöitä sen keissin jälkeen. Että ja joo. Mä sitten ajattelin, että Heitän kaverit menemään ja jään itse vähän lomalle vaikka Viroa. ja Kyllä sitten vähän oli tyhjän päällä, kun sä oot monta kuukautta nähnyt taisteluita ja kaikki mitä sä oot opetellut on liittynyt taisteluun. Ja sun refleksit voi pelastaa sun hengen, jos sä kuulet pamauksia ja tollasia. Niin ei se kauhean kivalta kuulostanut, kun Tallinnan lähellä oli joku ilotulitus naapurustossa. <laughs> kyllä, kyllä siitä tuli jonkunlaisia takaumia heti mieleen. Että ei sitä osaa oikein verrata mihinkään, että miltä se tuntuu. Tollain taistelu ja sitten palaa siviiliin kaiken sen jälkeen. Mutta ei auta kun kestää. Kuinka erilainen on se Ville, joka lähti sinne versus se Ville, joka tuli takaisin? Kyllä, voi silleen lyhyesti sanoa, että ei mikään ole niin kuin ennen. Mut ei nyt mitään. Voi sanoa, että mitä täysin karmeeta on nähnyt koko reissun aikana tai tollasta, mikä olisi järkyttänyt, mutta et kyllä se sotiminen, se on kumminkin niin absoluuttinen tila, että sä taistelet sen takia, että sä voit kenties kuolla ja teet sitä päivästä, toiseen viikosta, toiseen kuukausitolkulla ja sit se kaikki on ohi. <laughs> Että ei siinä. Saat olla vähän absurdi olo. Se oli Et aika. Kahden, kahden, elämän rajalla, kun palas takaisin. Joo. Ja kyllähän se, se vaikuttaa ihmisiin eri tavalla. Että ei kaikille varmasti tule tollasta. Ja kyllähän me sitten, kun päästiin sieltä silloin pois, niin tämä mun taistelupari herätti mut kesken lyötä. Me oltiin siis jo niin sanotusti irtisanouduttu palveluksesta ja me oltiin kaukana rintamasta, me oltiin Länsi-Ukrainassa, niin se, se, herätti mut kesken lyötä, että Ville, sun pitää peittää toi valo. Vihollinen voi nähdä sen. Ja mä kysyin aamulla sitten, että mitä toi touhu oli, niin se ei ollut itse tajunnut koko tilannetta, mutta. Ilmeisesti jäänyt pieni tottumus päälle, että valot täytyy peittää. Kyllä se. Kyllähän se semmoista elämää on, että se on vaikea unohtaa. Ikemuistoinen kokemus kyllä, että en vaihtaisi päivääkään siitä pois. Ikemuistoinen kokemus niin hyvässä kuin pahassa. Hmm. Ei tuommoista pääse joka päivä tai koskaan edes kokemaan. Miten sitten, paljonko siellä sun mukana oli suomalaisia ylipäätään? Silloin meitä lähti kolmen hengen porukka. Yksi niistä palasi jonkun ajan kuluttua. Hän oli ilmeisesti luvannut mojalle, että palaa Suomeen. Ja hän tulisit myöhemmin takaisin kyllä. Ja meitä oli silloin parhaimmillaan siinä, kun se pataljoinen tiedustelu oltiin kasaamassa, niin meitä oli silloin kuusi suomalaista siellä. Ja meitä oli kuusi suomalaista silloin näistä taistelutehtävissä mukana. Mutta siellä maassahan on ollut ja on edelleen erittäin paljon suomalaisia, mistä mä en oikeastaan voi mennä sanoa mitään, en ole tavannut heitä tapasi joitakin suomalaisia Kiovassa, mutta en entuudestaan tunne heitä siis mistään. Ja meitähän nauratti suuresti tämä ja ryssien propaganda siitä, että noin, en muista mikä se tarkka luku oli, mutta kumminkin puhuttiin kymmenistä tuhotuista suomalaisista vapaaehtoisista, niin... Kyllä jos joku meistä olisi kuollut, niin kyllä sen verran kaikki pitää toisiinsa yhteyttä, että joku sen olisi kyllä tiennyt, että sehän oli täyttä paskapuhetta koko uutinen. Ja itse siellä SSO Azovissa tavattiin myös parisuomalaista. suomalaista. Et kyllä siellä tuli tosi paljon vastaa moni eri kansallisuuksia. Baltian maista ja Pohjoismaista ja Georgiasta ja ties mistä. Oli niinku ihan laidasta laitaa löyty porukkaa. Tuliko vastaan, onko uutisissa ollut sitä, että tai mitä lu, oli näitä u, otsikoita ollut, kun jostain Briteistä tai Jenkeistä ollut noita noiden niin kuin lähi heidän sotien veteraaneja tullut sinne ja sitten olikin lähtenyt aika nopeasti Nopeasti takaisinko huomannut, että täällä tämä sodankäynti on pikkasen erilaista, kun ei ole täyttä ilmaherruutta ja vastassa on vaan pelkkii kamelikuskeja, kalasnikovia ja teknikalien kanssa. Niin, tuliko yhtään semmoista vastaan missään kohtaa? että Kyllä siellä joitakin tuommoisia tyyppejä oli just ihan niin kuin monestakin eri maasta, ei pelkästään Briteistä tai Jenkäistä, että ketkä oli tympääntyneitä tähän taistelukokemukseen. Ja no jotkut tietysti oli turhautunut ja jotkut pelkäs ja ihmisillä on moni eri syitä, mutta kyllä siellä jonkun verran sitä vaihtuvuutta oli näiden ulkomaalaisten suhteen myös. Mitäs sitten sun mielestä, oliko äärioikeisto mitenkä edustettuna vapaaehtoisten joukossa? Mä olen kuullut tämän kysymyksen aika monesti ja voin sanoa, että ei ihan tuulesta temmattu väite ole, mutta mä käyttäisin ehkä tämmöistä termiä kuin ukrainalainen nationalismi. Hyvin vahvasti kansallismielisiä henkilöitä on niissä joukoissa, ketkä on lähtenyt taistelemaan ainoastaan sen takia, koska niille ei mitään muuta vaihtoehtoa. Miten nämä on paljon kansallismieli, ukrainalaiskansallismielisiä siellä taistelemassa, niin miten he siellä suhtautuvat tuohon niin kuin maan, maan, hallintoon, vai ehtikö siinä paljon nyt kommentoida, kun kuitenkin oltiin oman niin valtiosuvereniteetin ja olemassaolon niin kuin puolesta taistelemassa, niin ehtikö yhtään kommentoimaan vai halusko sitä sitten kommentoida seleskiä tai noita muita. Kyllä ne ihmiset aika laajastikin ilmassa sen tyytymättömyytensä tuohon nykyhallintoon. en muista, oliko tämä nyt joku Asovin virallinen lausunto vai oliko joku Asovin tyyppi sanonut näin vain jossain somessa, että kun sota Donbassissa on ohi, niin me viemme sen Kiovaan. Että kyllähän Asovilla on ollut tuommoinen Hyvin kiistanalainen maina kumminkin. Että tämmöisenä äärioikeistolaisjoukkona. Mutta ei ne ihmiset välitä siitä sen enempää, koska ei niillä ole muuta vaihtoehtoa. Et se touhu voisi olla vielä pahempaa, jos ryssät vallottaisi sen maan, niin miksei ne tarttuisi aseisiin. Et jos Suome syttyisi sota, niin en mä mietti sitä, että kuinka paska hallitus meillä on. Mutta jos ryssät valtaista maan, niin voi vaan miettiä, mitä sit tapahtuisi. Jos kattoo esimerkiksi Neuvostoliiton historiaa, niin kuinka paljon ihmisiä lahdattiin silloin. Ja Suomelle olisi voinut käydä tää sama. Ja se ei olisi varmaan tuntunut silloin sieltä Neuvostoliiton temppuna. Varmasti ollut ei, temppu eikä mikään. Mehän puolustetaan Suomea, suomalaisia ja suomalaisuutta, ei yhtäkään istuvaa hallituskoalitiota. Tuo on ehkä niin yksi ärsyttävimmistä kommenteista, mitä jossain somessa voi lukea, että minä en huulipuna hallituksen vuoksi aseeseen tartu. Niin. Aivan niin järjetöntä ajatuksen juoksua. Ja kun porukka pitää valheellisesti Venäjää jotain jonakin äärimmäisen konservatiivisena, patriottisena maana, niin Putin hän on kieltänyt kaikki nationalistiset puolueet, tuhonnut kaikki nationalistiset puuhaporukat, vanginnut niiden äänekkäimmät edustajat vankiloihin. En muista, olikohan se artikla 282, mikä oli se Venäjän ekstremismin vastainen laki, että kaikki ääriajattelijat voidaan tuomita. Jos sä kirjoitat Facebookissa jonkun väärän kommentin, niin sä saat kolme vuotta linnaa ja sua kidutetaan sinä aikana. Ja että jos se Venäjä tuntuu niin hyvältä maalta, niin sitähän voi kokeilla muuttaa sinne. Et ei sitä Suomessa ole pakko asua, eikä tätä ole pakko puolustaa. Mutta ei mulle olisi ainakaan epäselvää, että mitä mä tekisin, jos ryssät hyökkäisi tänne. Mitäs sitten? Olisiko meillä vielä jotain hyviä kysymyksiä Villelle? Mitä kuulijoita saattaisi kiinnostaa? No, oli tuossa aikaisemmin puhe siitä Suomen niin kuin armeijan ja toi asepalvelukset Ne sota, sotataidot, mitä siellä opetellaan, niin on todella hyvää. Ja niin kuin Suomen armeijan taso on niin kuin verrattuna sun niinku taistelukokemuksiin niin on niinku, tullut, tullu niinku ihan eri arvostus, niin miten sä, kun sähän paljon kamppailurheilua ja harrastat ja kova kovakuntoinen jätkä, niin mitä sä näkisit, että mikä on niinku paras tapa ylläpitää niinku, tommosta, niinku re, sotilaskuntoa, eli mikä olisi niinku, kun, minkälainen kuntoilumuoto on niinku, tukee parhaiten tuommoisia taistelutilanteita, missä sä oot ollut? No meidän edesmennyt joukkuejohtajamme, kuka kuoli muuten Mariupolissa, niin hän sanoi, että hyvä sotilas osaa juosta ja ampua. <totipäätä> Mutta ehkä sitä voisi vähän laajemmin selittää, että siinä täytyy olla kestävyyttä. Sä joudut välillä marssimaan pitkätkin matkoja vähällä ravinnolla, huonoilla yöunilla. Ja niukasti vettä voi olla tarjolla. Sitä kuluu aika paljon tuommoisessa helteessä varsinkin. kyllä se juoksaminen ja joku... Kun muut kysyttiin, että mitä sä oot treenailu tässä nyt puolen vuoden aikana siellä, niin mä oon vastannut vaan, että se on semmoista crossfit-tyylistä treeniä ollut paskoilla yöunilla, paskoilla ravinnolla ja paskoilla yöunilla. Niukasta vettä. Joo, joo, eli niin kuin peruskestävyyttä ja sitten intervallitreeni ja kantaa painavia tavaroita. Niin. Kestävyyttä ja voimaa siinä tarvii. Joo. Kestävyyttä ja voimaa tarvii. Joutuu kantaa painavia esineitä pitkiä matkoja. Joutuu räjähtää ihan yhtäkkiä ensin maihin. Saattaa olla hiljasta 24 tuntia. Sitten kaikki lähtee käsistä. Silloin sun pitää olla nopea. Olisiko sulla itsellä mielen vielä jotain, jotain adektoottia, jotain hyvää tarinaa, mitä haluaisit vielä sisällyttää tähän? Mä oon niin tympääntynyt, että mä halusinkin tulla tähän radiolähetykseen, että mä saisin nyt kaikki kerrottu, että kukaan ei enää tuu kysymään, mutta mulla tulee aina kerta toisen jälkeen mieleen joku juttu, että... Ei mulla nyt mitään erikoista tuutas mieleen, että kyllä tuossa pääpiirteiden käytiin varmaan aika kattavasti läpi toi. Homma, niin kuin alusta loppuu. Tietysti vaikea näinkin lyhyessä ajassa selittää, mitä useamman kuukauden ajalla on tapahtunut. Jos nyt jonkunlaisen kuvan saa siitä, mitä se elämä etulinjassa on ja sen jälkeen. Niin no sen verran voisi kysyä, että kun sä sanoit sun pomolle, että sä lähdet Ukrainaan, niin irtisanoudutko vai oliko se sitten palkatonta vapaata? Että onko nyt takaisin samoissa hommissa vai? Samoissa hommissa. Hän toivotti onnea matkaa ja oli aika ymmärtäväinen asian suhteen ja vaiheltiin tietty kuulumisiakin aina silloin kun pystyy. Että kyllä hän sanoi, että katso hulluna uutisia ja mietti aina välille, että mitä sitten lille menee. Että uutisistakin voi saada aina vähän erilaisen kuvan, kun siellä tehdään klikkiotsikoita. Ja... Siellä kumminkin välillä on jopa rauhallista, kun odotellaan sitä itse toimintaa. Mutta samoissa hommissa sitä edelleen. Jaksovat odottaa sen ajan. No miten sinut otettiin vastaan siellä työpaikalla, kun tulit takaisin hommiin? ei siinä mitään sen ihmeellisempiä seremonioita pidetty. Kaikki oli vaan iloisia, että äijä tulee hengistä takaisin ja kaikki on ok. Joo, no. Olisiko tämä tarina sitten tässä? Ei tässä nyt tuu enempää mieleen. Tuossa nyt jotakin. Siinä tapauksessa sitten Tapio. Kiitos seurastanne, kiitos ajastanne. Kiitos mielenkiinnostanne. Kuulemiin. Kuulemiin.